Moro moro. Se olisi autiotalon aikaa jälleen ja nyt on aika mielenkiintoinen talo. Vanha hirsirunkonen, mikä on päällystetty jollain raplingilla ja tavaraa löytyy, niin mennään katsomaan. Joo, eli tuolla. Melko kookas talo. Melko kookas ja luultavasti melko vanhakin talo. Se on vaan vähän modernisoitu jossain vaiheessa. Tehty tommonen raplaus siihen. Aikamoinen sokkeli siinä on. Katsotaas vähän lähemmin. Joo, sinne on tommonen kehikko laitettu, että on raplingit pysynyt. Melkoinen kivijalka siinä on. Nyt taitaa olla semmonen paikka, että on noin ikkunatkin ehjän. Verhot ja kaikki löytyy. Sen verran on kasvanut kyllä puut ympärille, ettei paljon pysty ulkoilta näyttää. Hankalaa liikkuu. Katsotaan päästäänkö sisään, sekin oli vähän sisäänmeno. Aikamoisessa ryteikössä. On kyllä varmasti ollut autiona 30, jos ei 40 vuotta. Siellä olisi ovi. Nyt täytyy olla vaan varovainen, ettei lennä tässä nenilleen. Reppu ja kaikki on selässä. Juttuu vielä kiinni johku. Haasteellista on sisäänmeno, mutta päästiin sisään. Ja niin kuin näkee, niin heti ensimmäisenä väriä luvassa. Ja hyvin paljon kaiken maailman lehtiä. Nyt on niin paljon varmaa tavaraa, että en ala niin kuin ihan jokaista erittelemään. Muuten tässä tulee 3 viikon video. Vähän yleisesti katsotaan, mitä siellä on. Voisin itse asiassa tässä vaiheessa jättää repun eteeseen, että jää kiinni johonkin. No niin. Mitähän vuotta me ollaan niinku menossa? Onks näissä mitään? Vuosmalle. 83. Etöökä pörrää jo täällä. Valoa kaivataan. On niin paljon tavaraa. Pimeetä. Huhhuh, että voi olla tavara. Mistähän sitä aloittaisi? Pitäisikö meidän katsoa tää väli eteen tästä ensiksi? Hyllypaperi. Täällä on onneksi pikkasen viileempi kuin ulkona. Ulkona on yllätys, melkein hellettä. Erikoinen kartta. Genovalaisen Giobatta Cavallinin karttateoksesta. Ahaa. Joku on ilmeisesti tykännyt jostain karttahommista. Aikamoinen rotanloukku. Tämä on taas tämmönen paikka, että kun astuu johonkin, niin astuu aina jonkun päälle. Siinä on ihan selvästi jonkinnäköinen vaatekomero. Löytyy kaiken maailman laukkuja. Laukkuja ja vaatetta. Thank you.
Mintun vihreätä, sehän on aika yleistä. Mitäs täällä? Olisiko jotain lehtileikkeitä? Ne on varmaan leikattu vanhoista lehdistä. Keltainen kaappi. Tää on ihan mukavaa nähdä näitä värejä. Onpas iso toi Marttiinipullo. Taitaa olla litran leka. Mitäs muuta meillä on täällä? Taloussiirappia. Sitten on joku kuppi. Tarkastetaan kuppi. No niin. Sehän on tietenkin Arabian kuppi. Puuttuu korva. Tuolla on hieno toi karhula konsi. Tiedä onko itse karhula purkkia missä. Tää näyttää joltain vanhalta mehuvarastolta. Joo, on kyllä nyt taas semmonen paikka, että on paljon nähtävää. Siinä on naama naulakka. Tuolla on joku aika vanha seinäjuliste. Mikä onks tuo Mikko Mallikas tuon yläkulmassa? Taitaa olla. Siinä on jonkinnäköistä kokkahyllyä. Vaikka mitä. Hienoa vedintä löytyy. Nyt mennään tästä vuoresta eteenpäin. Katsotaan mitä täällä on. Toinen vaatekomero. Oho! Nässin mainos. Tuo mahtaa olla vanha. 30-luvulta varmaan. Goodyearin mainos. Säästäkää hermoja. Otetaan vähän tuota takkia pois tieltä, että nähdään. Hyvännäköisiä vanhoja mainoksia. Muuten siellä on sitten vaan vaatteet revittynä ulos. Pulloja on yllättävän paljon ja sanomalehtiä on. Tässäkin on koko huone täynnä sanomalehtiä. On siellä näköjään joku isänmaan toivokin käynyt piirtämässä seinällä. Tulee aika hienosti valo sisään tuolta ikkunaverhojen kautta. Ihan kivat verhot. Mitäs täällä? Valkonkorkkeja. Siellä on sanomalehtiä lisää. Kahdeksan kuus. Vaikuttaa kyllä siltä, että olisi ehkä noin lehdet vaan niin kuin tänne tuotu. Että en mä nyt usko, että 86 on kukaan asunut enää. Muuten niin vanhahtavaa tavaraa. Mutta siinä. Siinä meillä on hieno asavisio. Katsotaas vähän tota, avataan luukkuja ja minkälainen tää on. Siinä on
kanavavalinnat ja aluetta ja äänen voimakkuutta, kontrastia ja vaikka mitä säätöä. Siellä on itse Asavision logo. On kyllä hieno telkkari. Hienoa, ettei kukaan rikkonut. On toi sohvakin aika klassisen olon. Mitäs sitten? Ihmetellään seuraavaksi. Siitä vähän vanhaa popoa. Pulloja löytyy laatikosta. Akvaviitti. Siinä on jatkettu vihreällä linjalla ikkunapuitteissa. Siinä on aika klassisen näköinen kans tää tuoli. Kuuluu varmaan samaan kalustoon kuin toi sohva. Lääkkeitä. On kyllä joo. Kyllä tää joku on käynyt mylläämässä tän paikan. Katsotaan tätä Asavisioa takapuolelta. Hengenvaaraa. Takaseinän saa avata vain ammattimies. 1929. Vattimää. On kyllä hieno. Kelpaisi ihan koristeeksi itselleenkin. Pönttöuunia. Se on jännällä kuvioinnilla. En tiedä miten toi on toteutettu. Mikäs luukku tää on? Kastorin luukulla. Oho. Tuli jännä kaksosan. Kastorin luukku. Siinä on jonkin näköinen pomppa. Aika 70-luvun oloinen. Tapettia. On siinä jotain kuviota. Vähän tuommoista lehtimäistä kuviota. Vanhaa sähkökotkasinta. Aika leveet on kyllä täälläkin nämä kattolistat. Ne on hienoja. Oho. Siellä oli jotain. Ryönää selän takana. Sitten on seuraava osasto. Tää on kanssa melkoinen sekasikin. Se on kumma, kun pitää myllätä näitä paikkoja, heittää kaikki lattia. Olisi paljon mukavampi liikkua. Ei olisi lattiat täynnä roina. Vanhoja lehtiä täällä on. Siinä on ollut jonkin näköinen valasinki. Ei ole enää kuin piuha jälen. Siellä ei ollut mitään. On muuten toinenkin telkkari tossa. Tossa noin. Katsotaan, jos saadaan vähän ryönää pois tieltä. Niin. Minkälainen töllötin siellä on?
se Orion? Ei ole kyllä yhtään tuttu merkki. On se hieno. Hienosti lakattu. Sieltä on takakansi irti. Nyt löytyy vanha masilehti. 63. Costa Rica, kahvipurkki. Täällä onkin sitten kellertävät nämä ikkunapuitteet. Siellä on joku komero taas. Onhan tässäkin pönttöuuni. Siinä on kans tota jännästi tehty tää kuviointi. Vähän niinku olisi yritetty vanhentaa. Mitäs täällä oli? Kaiken näköistä leninkiä. Sielläkin on kaapin perällä on naamanaulakot. Kaappi täynnä niitä. Värikästä vaatetta on. Täällä on taas lisää jotain lehtileikkeitä. Siinä on Mannerheimistakin joku juttu. Mannerheimin patsalle ilkivaltaa Vehmaisissa. 1.6. vuotta en nyt just näe siinä. Jota arvontaa. Joo. Tässä on sitten tämmönen tapettikuvio. Nyt onkin jo vähän hillitympi väri tässä oven karmissa. Ja jatketaan samalla sanomalehtimäärällä. Siinä on aika hieno lipasto. Se olisi vielä ihan pelastettavissa. Oho, nyt oli jotain todella pehmeät jalkojen alla. No, joo. Onhan S-arpa. Olisikohan siinä voittu? Mutta nauhaa ja polkupyörän venttiiliä ja Hofnaria. Mitäs tuo? Joku todella vanha valokuva. Ne varmaan kyllä kaapit hyvin tyhjennetty. Joku käynyt mylläämässä. No hyllypaperi löytyy. Ruokaohjeita. Täällä puolella olisi noita. Oli ennen vanhaa vissiin niitä semmosia kortteja, kun kerättiin. Nää on kyllä ollut jossain mapissa, kun niissä ne on reijitetty noin. Kortit. Maksalaatikko-ohje. Mutta joo, en mä tätä sanomalehtimäärää ei kyllä oikein ymmärrä. Mikä se on, että niitä on pitänyt säilyä. Ei, tossa oli taas toi pehmeä kohta. Siinä on vanha taskulamppu. Noitakin on alettu uusi tuotanto tekee LED-versio. Melkoisen vanha jakkara. Se on vähän kuin pirttikalusto, mutta pieni jakkara. Siinähän onkin itse asiassa tuo
pöytä on samaa sävyä. Tää on niin hassua nyt kävellä, kun tässä on varmaan 0,5 metriä tätä paperia jalkojen alla. Ikinä ei tiedä mihin tulee astuttua. Sitten on tää maitopurkkeja keräilty. No on tuolla kyllä leipäpussejakin. Täällä on niinku koko keittiö myllätty. Aivan täynnä näitä pusseja ja purnukoita. Siinäkin on joku leima, mutta en mä edes näe mitä siinä lukee. Arabia. On se joku arabia. Laadun päälle ymmärretty. Hetekka on siinä. Kananmunaa, kennoja ja vaikka mitä. Uskaltaako tänne mennä? Vois katsoa tonne kaappeihin. Kai se hetekka kestää. Vähän kikkailua. Siinä onkin. Tapetissa on jo vähän saatu väriä, ettei oo ihan niinku harmaa. Tääkin on näköjään vanha lääkekaappi. Onhan siellä lääkkeitä nyttekin. Niitä nyt ei aleta tutkimaan, niissä saattaa olla jotain nimiä. Lisää lääkkeitä. Toi on mielenkiintoinen. Paulikin puhdistettua soodaa. Siinä on joku ulkomaalta tuotu, olisiko teepurkki. Onko toi joku Hallstrauss-rauta? Mene ja tiedä. Uunitalkkuna. Voi voi voi, tässä tavaran määrä. Ei tämmöisestä paikasta voi ihan niinku kaikkea näyttää, kun se on niin täynnä. Me naiset, 82. Siitä on joku joskus. Yhden ikkunan kyllä rikkonut. Onko tullut joku puu tuohon? Se onkin ainut, mikä on nyt tullut vastaan. Rikkinäisinä. Ja sieltä lisää. Leninkä. Mikäs tuo? Tuo näyttää joltain vanhalta putkikassilta. On joo. Melko se iso talokin tää kyllä on, että kyllähän tää nyt tätä roipetta mahtuu. Mutta on sen näköinen ovi, että tätä on kyllä käytetty ja paljon. On sitä kyllä vähän maalautukin, mutta on se kyllä likainenkin tosta, kun on sitä käytetty. Tää näyttää niinku, että olisi joku tuoreempi keittiö. Toi näyttää jotenkin vähän modernimmalta. Onko täällä sitten asunut kaksi perhettä vai miten tää on suunniteltu? Toi on aika jännä toi lautasteline tuolla tiskipöydän yläpuolella. Tai onko se noille kattilan kansille?
On tätä jo yritetty alkaa jossain vaiheessa vähän niinku uusimaan. Siinä on varmaan laitettu lisää lämpöeristettä seiniin. Vähän kipsilevyä laitettu, mutta siihen se on sitten jäänyt se remontti. Nyt olisi taas jotain kuppeja, mitä voitaisiin käännellä ja katsella. Mitä ne on? Siellä ei ole kuin joku tommonen sykerä. Sama juttu. Varmaan joku osaa sanoa, mitä kuppeja nää on. Onkos nää nyt samaa sarjaa tää keltainen ja ruskea? Onko se samaan tyyppistä kuviota ainakin? Semmosia. Tossa on muuten juu lisää noita vihreitä ikkunakarmeja. Tuo on jännä. Onko se joku lämmitin? Lisää lämmitin. Philipsi. Oh, se on varmaan joku lämmitinsysteemi. Siinä on pirttipenkki. Nää on kyllä erikoinen tää värimaailma näissä vaihtuu ovissa. Mä oon joskus aikaisemmin kans vähän vastaavaa törmännyt. Ihan mielenkiintoinen ratkaisu. Siinä on muuten jona suksi. Olikohan meillä täällä yläkerta? Onhan meillä. Tuolta päässää yläkerta. No niin, eli tänne yläkertaan sitten kikkailemaan. Melko se jyrkät portaat. Katsotaan, miltä tää näyttää ja kestääks tää. Ainakin vielä ihan hyvin menee. Ikävästi kyllä rutisee joku. Tossa on muuten lahovikaa tuolla kulmassa. Siellä on heti ensimmäisenä monot vastassa. Keinotuoli. Vähän tommonen pienemmän mallinen, mitä yleensä tottunut näkemään. Tiilikatto. Siellä on muuten lasitiilinen toi kattoikkuna. Tuommoista en ole kyllä aikaisemmin nähnyt. No, katsotaan, miten äijän käy. Toi näyttää aika huonolta tuo lattia tuolla, mutta katsotaan. Katsotaan. Päästäisikö me tästä jostain välistä? Tää näyttää, että täällä olisi joku kesähuone. Joo, täällä on joku kesähuone. Yllättäen täynnä sanomalehtiä. Siinä on vähän päässyt komero rapistumaan. Erikoinen tapetti, vähän niin kuin joku puuviilu. Yllättävän lämminkin. Eikä siinä auta muu kuin koittaa tetsata tonne päätyyn. Tuo näyttää vähän epäilyttävältä tossa
piipun juuressa. Sinne on vaan kasattu jotain säkkejä ja naruja. En astu ihan siihen. En tiedä, mitä täällä niinku on. Jonkinnäköinen kesähuone se on. Täällä on jotain vanhoja julisteita. Tuo näyttää jolta vähän etniseltä. Mitäs siinä? Kauheasti tekstiä. Ei mitään vuotta enää. Siinä on varmaan ollut jotain. Onko nää ollut jotain pelejä? Siinä on joku single-levy kansi. Otetaan esille. Highway Man. Okay. Maaseudun joulu. 58. Mikäs tuo? Virginia. Tupakki. Mitä missä milloin? 62. Täällä on lisää jotain. Erikoisen näköisiä julisteita. Mikähän tää on? Siellä on jotain aseita taustalla. Ei mitään hajua, mitään nää on. Vaikuttaa ihan joltain poliittisilta julisteilta. Katso vaan lasin. Apu vuodelta 80. Pellervo-lehti, katsotaan se vielä. Siinä ei ole tuota vuosiluku. Olisiko niin, että kansi puuttuu? Hyvin niin mahdollista. Kurkataas vähän tonne vintin toiselle puolelle, jos sinne pääsis. Siinä on joku vanhempa pannu. Pannustakaan en oikein tiedä mitään, että onks niissä mitään merkintöä yleensä. Ilmeisesti ei. Oho, siinä on vähän lattia. Lattia on huonossa kunnossa. Siellä on lipastoa. Roipetta. Oho, täältä on lattia irti. Miten nämä aina mulle sattuu nämä tämmöiset paikat? Ei ymmärrä. Mikäs tämä? Tää on erikoinen. Siinä on itse asiassa joku tyyppi kilpikin. Ol mennä svenska EA. Joo. Ehkä joku osaa kertoa mikä tuo.
Joku sähköjuttu se on. Tosta ei oo minkään näköistä käsitystä tosta lattiasta, et uskaltaako sinne mennä. Siinä on tota sähkökitaran runko. En tiedä, olisiko ihan itse tehty. Vähän se näyttää siltä, että olisi itse tehty. Yllättäen matkalaukkuja ja sun muita. Kyllä me nyt vähän riskillä mennään tästä. Ainakin tänne asti. No eipä tuolla nyt hirveästi mitään mielenkiintoista. Se jatkuu tuo sama sanomalehtien määrä. Sun muut. Paitsi että nyt löytyy jotain. Jotain jännää. Tuon kun sais vielä järkevämpää asentoa. Onko se vanha puhelin? Onhan se. Sehän on todella vanha puhelin, seinäpuhelin. Sen mä tiedän, että näitä oli ainakin Ericssonilla. Ei me nyt tiedä valmistajaa. Siinä ei ole minkäännäköistä plakaattia. Tai sit siinä on ollut ja joku on ottanut sen itsellensä. Mutta joo, kyllä tästäkin tuli taas tämmönen perinteinen kikkailuvideo. Pari kertaa meinasin säikähtää. Ei siinä auta muu kuin lähteä alaspäin. Katsottais vähän vielä ulkoa tästä toiselta kantilta. Noni. Ollaan melkein selvillä vesillä, vielä kun nämä raput päässä on alas. Nythän nämä on hankalampi mennä tietenkin. Melko lyhyet nuo askelmat. Ainoista kikkailua. Tossahan onkin jännä. Löytyi tommonen. Suomi. Pöytä margariini. Se on varmaan jostain laatikosta, laatikon kylki. Olettaisin. No niin, selvittiin tänne. Ei muuta kuin mennään ulos vähän kattelemaan. Jos päästään näkemään tuolta toiselta kantilta. On kyllä niin mahtava viidakko tuo. Ettei tiiä päässäänkö. Selvittiin ulos. Hankalaa on liikkua. Se. Käppäilläs vähän tänne. Tänne päin ja katsotaan. Minkälainen se on. Siinäkin on iso koivu kaatunut. Kasvaa kääpiä. Täältä näkee ehkä vähän tuota, jos hahmottaisi ton talon kokoa. Tämä
onhan se nyt niin, että tässäkin on tietenkin kaiken maailman risukkoa ees. On se nyt suhteellisen suuri talo kuitenkin. Mutta joo. Se oli semmonen talo tällä kertaa ja tässä voisi vielä kiittää kaikkia tilaajia. Nyt on yli 1400 tilaajaa tullut. Et kiitoksia paljon vaan kaikille ja jatketaan tästä. Moro moro!